Terveisiä täältä, terveisiä teille kaikille. Tämä on hyvin erikoista mun seisoa tässä. Viimeksi kun kävimme täällä, niin muistui mieleen, kun nyt on isänpäivä. Ja isänpäivä, mun isä on tässä huoneessa seissut tässä paikalla. Ja hän kertoo Herran hyviä tekoja niistä asioista, kun hän tuli uskoon ja nuorena miehenä. Ja minä saan sitten sitä perintöä ansaita nyt, vaikka mä en ole mitään tehnyt. Mutta isän perintö on ollut minun siunaus elämässä. Minäkin sain ottaa Jeesuksen vastaan pienenä tyttönä. Ja ollut täällä hyvin paljon. Mä haluan kertoa pienen pätkän mun isän omasta jutusta, millä tavalla mun isä rakasti minua. Nimittäin meidän vanhemmat lapset, meidän vanhempi ikäluokka, me ei helposti, niin kuin silloin ei sanottu niin, että I love you, minä rakastan sinua lapsille. Mä en varmaan kuullut sitä isän suusta ollenkaan omassa elämässä, mutta mä tiedän, että mun isä rakasti minua. Hän oli semmoinen, sanotaan vähän rohvi metsämies, mutta hänellä oli rakkaus Herran Jeesukseen niin suuri. Ja se rakkaus, mitä hän sai Jeesuksesta, se vuoti kuitenkin minun oman elämään. Ja mä sain ottaa Jeesuksen vastaan nuorena. Mä haluan antaa kunnian mun jokaiselle isälle, joka on tehnyt parhaansa kasvattaa lapsia ja työskennelee tässä. Niin kuin täällä on paljon, me ollaan siirtolaisia. Kovan elämän keskellä he antoivat itsensä kovalle työlle ja joskus joutui sairauteen ja muita asioita tapahtunut, mutta he kuitenkin rakastivat lapsia, tekivät paljon työtä. Ja mä haluan antaa kunnian jokaiselle isälle ja äidille, ja myös äidille, mutta isille tänä päivänä siitä, että he ovat tehneet, mun isä ja jokaisen varmaan meidän isä on tehneet parhaansa kasvattaa lapsia, ja he rakastavat meitä. Mulla on pieni juttu, kun mä muistan mun isä, se oli 35 vuotta sitten. Mä olin semmoinen, joku 40 ja isä näytti sen rakkauden minulle, oikein konkreettisella tavalla. Hän oli kotona ja yhtäkkiä hän sanoi, että hän lähtee tuonne Bay Streetille, suomalaiseen keskustaan, jossa oli kauppoja monenlaisia. Ja hän kertoi sitten äitille, että mä lähden nyt sinne. Mä lähden sinne Bay Streetille. Mä menen ostamaan ton sanomalehden, suomalaisen sanomalehden. Ja se lähti yhtäkkiä ja äiti oli kotona ja ei muistanut kysyä äitiltä, että tarvitsetko sä mitä, että mä voin ostaa sulle. Mutta se ei muista. Silloin oli hirveä kiire mennä sinne Bay Streetin suomalaiseen kauppaan hakemaan sanomalehteen. No isä haki sanomalehden ja sitten oli siellä kaupassa. Ja kun hän tuli sitten takaisin sieltä kaupasta, isä oli semmoinen hyvin temperamenttinen, nopea mies, niin se lähti sinne yhtäkkiä ja sitten yhtäkkiä tuli takaisin. Äiti sanoi, että kävikö sä siellä jo? Joo, säpä kävin jo. Ja tuli takaisin ja istui siihen keittiön pöydän päähän ja hörppäsi vähän kahvia ja sanoi äitille, että mä ostin, tässä on se lehti ja sitten tässä se katsoi sitä lehteä vähän aikaa siinä pöydän päässä ja sitten se sanoi, että se aukaisi semmoisen paketin ja se oli ostanut siellä minulle syntymäpäivän lahjan. Ja se oli kortti. Se oli syntymäpäiväkortti. Ja se aukasi sen ja näytti äitille, että se aukasi sen ja siinä oli musiikki siinä kortin sisällä. Ja se oli Happy Birthday to you. Semmoinen laulu oli siellä sisällä. Ja äiti sanoi isälle, että mitä varten sä ostit
syntymäpäiväkortin Pirkolle. Sehän on sinun birthday tänä päivänä. Se oli sinun. Se oli joulukuun 13. päivä, oli isän syntymäpäivä. Ja se oli muisti minun syntymäpäivä, mutta minun syntymäpäivä oli vielä 2 viikon päässä, joulupäivänä. Ja sillä oli hirveä kiire ostaa se kortti ja siinä oli rakkauskertomus minulle siinä kortissa. Se oli hyvin kaunis. Ja sitten se lähti tänne vanhusten piiriin tänne ja se olikin sitten hänen viimeinen matka. Mutta hän antoi mulle sen joulukortin sinä päivänä 13. päivä joulukuuta. Ja yleisesti ennen sitä isä oli ostanut mulle joulukortin myös. Et se ei ollut ensimmäinen kerta, mutta se osti sen aina jouluaattona. Ja ihmeteltiin, että mitä varten sä näin aikaisin ostat Pirkolle kortin. Mutta se halusi osoittaa sitä rakkautta ja ilmeisesti Jumala tiesi hänen päivät. Ja se olikin sen hänen viimeinen päivä. Saakoon Herra siunata jokaista teitä ja isiä siellä ja pappoja ja muita, jotka ovat mukana täällä ja netin kautta. Että saakoon Jumala siunata jokaista teitä sillä tavalla, että Jumala rakastaa ja Herra rakastaa sinua. Vaikka sä oot tehnyt hyvin tai vaikka sä et ole tehnyt niin hyvin oikein, niin Herra rakastaa. Saakoon Pyhä Henki johdattaa sun ajatuksia, että sinä olet rakastettu isä. Koska meidän taivaan isä on se rakastava isä. Rakastaa jokaista teitä ja siunausta jokaiselle.